Ajatelkaa, että nykyään on semmonen applikaatio, missä jengi kertoo toisistaan huhuja ja juoruja. Vasikat on vihdoin saanut oma applikaatio, onneksi olkoon. Siellä muun muassa on, että kuka pani ketä ja kuka on nähty missä. Ja vähän niin kuin poliisi. Poliisi TV. Mut paradoksi on, että stadilaiset räkikset haukkuu ihmisiä räkiksiksi. Mutta on siellä myös hyviä juttuja. Muun muassa, että kannattaako sheivaa. Siellä on paljon koulujuttuja. Kaikkea. Mut sit siellä on ne räkikset. Ja räkikset. Mulla on teille yksi neuvo. Älä ole räkis, jos sä haluat sanoa jotain muut räkikseksi. Sääntö numero 1. Sääntö numero 2. Jos puhut räkiksistä, niin et voi itse puhua paskaa kenestäkään. Ole sinä. Ja kaikki ne stadin räkikset siellä applikaatiossa, jotka katsotte tätä snappia. Boy, sä oot mun lapsi. Sitten mä menen Reino Mode. Kohta ne laittaa sinne, että MG meni tunteisiin, koska se laittoi snapin meistä. Ei, MG laittoi snapin teistä, koska te ootte vittu räkiksiä. Sen takia. Ja vasikoille räkiksille päivän neuvona, että pysykää siinä 7 päivää lehdessä, koska siinäkin on enemmän faktoja kuin teidän läpissä vittu räkikset. Ne istuu tälleen himossa, no ne Miklu laittoi snappia. Sillä meni tunteisiin. Viki, ne sanoo, että siellä vasikka-appissa, että MGstä tulee myötähäpeä. I'm a fucking savage, bro. Ylipäätänsä myötähäpeästä on vasikoiden keskuudessa vähän ihmeellistä puhua tai absurdia, koska tehän olette kirjaimellisesti myötähäpeä. Seurataan mitä vasikkaas-appissa tapahtuu, koska kaikki elämän koululaiset tulee repi niitä perähousut. Herran jumala, Viki, kaikki tulee repi niitä perähousut. Näin screenshotia äsken, missä luki, että se on korkeakoulutetuille tehty se applikaatio, että eihän Mikael tietäisi siitä mitään. Me keskusteltiin just Bigin kanssa, että kaikki korkeakoulutetut vasikka-applikaation käyttäjät, me mielellään skipataan kaista eikä liitytä asiaan millään tavalla. Mut hei, vasikat, räkikset, kaikki paskapuhujat. Näette mut seuraavan kerran, tuka repii hihasta. Mä vien sut kahville ja ostan sulle seutulipun kotiin. Ja tarjoan ne kahvitkin. Siis mä kerroin äsken faktoja vaan vasikka-applikaatioista. Nyt ne jauhaa sit siellä yhtäkkiä mun seuraajat räjähti. Eli meinaatko se sitä, että ne on niitä vasikoita, jotka on kun seuraa? Ei vittu. I played myself. Miksi mä mokasin tälle? Nyt ne kaikki vasikat seuraa mua. I played myself. Joo, vittu meni tunteisiin. Mä triggeröidyin. Vittu. Ja mä tulin paskalehvaa sen takia, että mä voin näyttää paljon mua paskaakaan kiinnostaa, paljon te puhutte musta netissä. Ei, mä vaan halusin paskoa teidän päälle.